vuoteen 34-9. On tässä vielä. On siinä vielä matkaa. On. Puhutaan siis vapaista harjoituksista. Adrian Sutille, kone rikko. Menee tuommoinen Ferrarin motori taas. Ainakin se noin äkkiseltään näytti konerikolta. Savua sieltä tuli sen verran perästä ja näin on sitten Adrian Sutil Force India tuolla radan varressa. Sutilin kisa päättyi siis myös keskeytykseen tuolla kauden avauksessa Australiassa. Ja kyllä se kone se oli, joo. Kyllä se kone on.